Biisi on kohtuuttomuusteoria. Autot tapattavat toisiaan ja meitä enemmän kuin huumeet ja ohjukset ja terroristit yhteensä. Tämä on kohtuuttomuusteoria vauhdin yhteisöstä, joka on jättänyt eläinruumissa taakse ja polttaa koneruumistaan grafeenikattiloissa, kunnes ruumis mitätöidään, erilaiset epätoivon asennot kuvataan ja lähetetään eksakti motorinen kopio liikenteeseen. Eläinruumis initoi itsensä tyhjyyteen, mahduttaa itsensä tyhjän sisään. Katoamisen estetiikka elokuvana. Esineet katoavat, leikataan tyhjiin. Me elämme tulkitsemattomassa sosiaalisessa fiktiossa, kryptassa, joka hengittää vain sisään. Esitettävän fiktiivisen tuonpuoleisuuden polttavan taivaanrannan peilikuva, nurin niskaan ripustettu horisontti, pyhän julistautuminen nykyhetkeksi, domine illuminati, life-todellisuus. Reaaliaika riistää meitä eletyn hetken, korvaa sen kuvilla jo eletystä. People in conflict, that's movie business, teleläsnolo. Maailma tunkee sisään ilman, että me liikumme. Satunnaiset eläinruumiit läpäisivät toisensa. Ne tarrautuvat päällekkäin toisiaan koskettamatta. Kaksinkertaista tiheyden tavoittelua, painon jakamista, painimista ja parittelua. Pako kiihtyy. Ruumis pakataan viestin sisään. Ja se syöksyy ennalta määrättyä reittiä vastaanottokeskuksen toisella puolella maailmaa. Ruumis painoton ja varjoton informaatiovaraus. Sokea planeetta. Huimaus. Painovoiman syleily. Turhan haltuunotto. Jumalainen putoaminen. Naiset metroasemilla mainosplakaatteineen. Hoidamme paheelliset puheet puolestanne. Kommunikaatiokadon jälkeinen terapiamyrsky. Totaalinen informaatiotiedustelupalvelu kartoittaa meidän kaikki liikkeemme puhelinverkossa, internetverkossa, kirjastossa, lentokentillä, maanteillä, pankkiautomaateilla ja tavarataloissa. Tämän vierauden kanssa on elettävä, harjoitettava ruuhkissa ajelehtimista, muukalaisuuteen tarrautumista, yöpymistä ylikansallisella, hermostuneella, valehtelevalla, onanoivalla hermoradalla. En ole tavannut täällä ketään, joka olisi perillä. Sulkikaa televisio. Tämä on viimeinen lähetys.